Mitäs me Jussi täällä tehdään? Tonne Jukolan viestiin ollaan lähdössä tässä peräjormailemaan. Että pikku viimeistelyharjoitusta täällä Vuokatin vaaralla. Tässä on nyt toi naisten keskimatka. MM-rata viime vuodelta pistetään vähän erilaista reittiä, että ei mennä ihan toi sitä oikeeta rataa. Saadaan täältä vähän tuntumaan tonne Vehmersalmelle Jukolaan. Että yötä täällä ei oo ja yöllä joutuu varmaan juoksemaan. Et se on nyt vähän pieni miinus tässä, mutta no, ei se mitään. Joo. Pummaillaan. Oi, siinä tuli hyvä parit rastinotot. Ollaan kuultu, että Vuokatin miehet on löytänyt kunnon täältä Vuokatinvaaran maastosta. Ja nyt pitäisi kartan kanssa se täältä löytää. Mitä oot mieltä Jussi, että alkaako se reisi niin havaitseen kunnon merkkiä? No kyllä se reisi varmaan, kyllä tää sen verran tää maasto, mutta Vuokatin pojat on myös väläytellyt, että heidänkin pitäisi oppia suunnistaa, että meinasivat tulla Jukolan viestiin. Niin kyllä mä sanoin, että siinä vaiheessa Ilveskylä raatelee melko pahasti nuo Vuokatin pojat, että kuuluu huhua, että ne miehet kyllä osaa eksyä. Voisiko käyttää sanontaa, että Ilves röyhii? Kyllä, Ilves suorastaan röyhii. Kyllä. Lähdetään katsoa, jos löytyisi lisää.